Okei, filosofia systeemiajattelu, ensimmäinen luento otsikolla täysillä on nyt takana. Tunnella se, että ei saa olla kohtalaisessa vedossa, mikä sun oma tuntuma on? Kyllä sä oot tossa niin, niin aivan oikeassa. Mä sanoin, että tunnelma oli kyllä todella käsin kosketeltavan kypsä hedelmä kerättäväksi kuin omenapuusta. Siis tuossa oli ehkä myöskin merkille pantavaa se, että jos saattaa ihan niin videoesimerkki näkökulmasta, että kun siinä oli siis kaksi musiikkiesimerkkiä, niin mä pikkasen siinä kohdassa ajattelin, että onko toi niin kuin pikkasen boring, mutta mikä se oli ajatus siinä, että sä vedit niin kuin 12 musiikkiesimerkkiä? No mä ajattelin, että se oli itse asiassa aika brilliant, niin mun kannalta ehkä, mutta tota... Mutta siis se lähti tämmöiseen sopivalla kierteisyydellä, niin mittarimadon tavoin, niin Leif on siis huikea hahmo, niin, ja Saara Aalto on mun tota, ihan siis niin kuin yksi favoritti. Niin mä vaan tota, vedin niin kuin pitkän niin kuin päädyn, tiedätkö, syötön, niin tää oli se mun tilanne mun kannalta.